Eipä hei. Likaiset mussut ja puhtaat mulkut. Oho, se kuulosti. No joo. Konstruktiivisuutta 15. Uima-altaan rakennus jatkuu. Nyt on seuraavaksi vuorossa valu numero 2. Tänne taiteilinjat on itse betonipumpun paikalleen. Jaha. Tämä ei ole ihan hyvä idea. Oi kikkeli. Hän nyt sanoo, että me joudun kiertää tän tuolta. Mahtuisiko se mennä täältä pusikon puolelta? Tuosta päältä nimittäin ei mentykään. Täältä se menee oikein hyvin. Puu on vähän tiellä, mutta ei se mitään. Ei se mitään. No, uusia sopimuksia vaan tulee. Se on kyllä... Kun on hyvä maine, niin on hyvä maine. Milläs tää nyt käänteet on? No, nyt luistaa. Miksi me menemme sivuttaa? No! Eläpä pilkuttele mulle valoja yhtään. Tuolta se kääntyy toi. Toi tonne. Nyt meni vähän liikaa. Eteenpäin, taaksepäin. Noin. No, nyt me pesimme pois, vaikka tarvitsen. Oi! Hippu kuoppaa. Hän. Pääsi ylös kuopasta, hän. Avataan. Tämä häkkyrä. Näin. Sitten mä yritän taas opetella. Pesän tän näin päin, niin ehkä tää olisi mulle loogisempaa. Ymmärtää nämä kontrollit. Kamera ei nyt ihan hirveästi auta, että se pyörittää sen tolleen, mutta... Näin. Sitten toi pötkö tuolta irti. Näin. Ja, pikkasen ylöspäin. Laitetaan se tohon. Tohon noin. Ops! Siellä oli betonia näköjään sisällä jo. Pumppuhan ei vielä pumppaa. Ei joudu varmaan siirtää, että tää ei varmaan yllä tonne toiselle puolelle tää juttu. Se on huono juttu, koska mä en ihan hirveen innostani jo siirtämään sitä koko rakennelmaa. Ei ku väärä. Ja siirretään koko rakennelman tonne toiselle puolelle, jos mä haluan toisen puolelle. Mä en ole ihan varma, että riittääkö tää. Äärinpäin heti, saman tien. No, joku käy piikkaamassa noin väärin laitetut paikat tuolta. Jos pistää toi pumppu päälle, niin ei lopu heti tää. Ei sinne kuoppaa. Voi pippelsyrm. Pumppu päälle. Mikähän nappula se oli pumpun päälle? X. Sieltä lähti tulemaan. Mennään täältä taas. Märän betonin päältä. Siinä on hyvä kävely, että voi jättää sinne jalanjälkensä. Tää jostain syystä vetää aina tän putkilan tonne ylös. En tiedä miksi. Miksi moinen? Voisitko lopettaa sen heilumisen, niin... Ei. Ainoa paina tota A-ta, kun pitäis painaa X-ää. Joka perkuleen kerta. Mä olen huono kontrollien kanssa. Mä olen menettänyt kontrollin. Väärinpäin. Nope. Nope.
sinne. Tuo nyt jää vähän noisia aukkoja, mutta se antaa niin jossain määrin anteeksi. Se on tuonne punainen palkki tuo talon katolla tuolla taustalla. Sehän täyttyy mukavasti tonne. Täytyy tonne pitkälle tonne. Okei. Okay. Saanko tääkin lähemmäksi itseäni? Toi ei auta mua. Toi ei tuu enempää. Okei, tohon lähemmäksi me ei yllätä. Fuck you. Mennään sitten tänne niin pitkälle kuin saadaan. Arvasin, että se ottaa kiinni tohon. Ylöspäin! Mikä on? Ja taas! Jotenkin niinku loogisempaa, että se ampuisi tuosta A-nappulasta tuota betoni eikä tuosta X:stä. Mutta nyt se on näin päin, niin sitten tällä R-nappulalla pitää mennä. Sinne vaan soppa kyytiin. Sekö riittää? Tai siis niinku ei riittänyt, mutta jos se otetaan tohon noin, niin tää voi ehkä riittää tähän. Nyt muistaa painaa X:ää. Sinne. Mällit valumaan. Jos on siellä tätä täyttänyt niin ansiokkaasti kuin tuota äskeistä. Mutta ei se mitään. Nyt menee vähän ohitse. Sieltä uusi satsi. No kyllä sen valu. Näyttää, kun se ei täyttyisi. Nyt se täyttyy. Hieno sit täyttyy. Väärinpäin. Väärinpäin. Siihen. Väärin. Väärin. Nää kontrollit on kyllä mulle joka paikassa tämmönen kompastuskivi. Aina menee väärin paikkoihin. Nope. No. Mikä nappula tosta? On 8 eri suuntaa, mihin pistän. Mä otan aina väärään suuntaan. Kyllä se voi vielä pistää monempiin, kahteen suuntaan yhtä aikaa väärin. Right. Tonne äärikulmaan. Saadaanko me tonne... Tonne vietyä tätä. Ei alaspäin. Miksi tää vetää vaan edes ja taaksepäin tätä nyt? Tonne me saadaan losotettua vielä, ja mä luulen, että se sitten riittäis. Tätä oikein näytä toi palkki kasvavan tuolla. Nyt menee vähän ohi. Mä en varma, täyttyykö se tästä niinku... Täyttyykö se tästä... Väärinpäin? Jos... Hop! Jos losottaa yhteen kohtaan... pidemmän aikaa, niin... Sinne, niin... No eikö vieläkään riittää? Tuo on toi lähin kulma, mikä pitäisi saada täytetty, mut kun... Mä en tiedä, kääntyykö tää siihen kohtaan.
Sinne tämmönen pieni loro vielä. Ei, kontrakteja olisi saatavilla. Tässä on niin paljon työtä, että ei luulisi valittavan työttömyydestä. Luulen, että mitään varmaan toi. Ottaisiko toi, jos tohon... Jos tohon pääsäyttäis palasen. No. Aina vaan väärään suuntaan. Ihan sama mihin suuntaan vääntää, niin se vetää... Noi! Oikein hyvä. Sitten taas on alusta. Y! En tiedä miksi helvissä painoin Y-nappulaa. Sen ei pitäisi liittyä tähän operaatioon mitenkään. Tässä kohtaa. Ei ole paljon sitä kiinni. Nyt varmaan toi lähin nurkka, mutta saanko mä tämän mitenkään tohon lähimpään nurkkaan? Voisinko mä sen joku lapioimaan tota? Miten tämän voi työntää ylöspäin, tonne päin, alaspäin? Samaan suuntaan. Jumalauta, ylöspäin. Ei mene enempää. Sivulle menee. Toisessa sivulle menee. Ja alaspäin tulee näin päin. Tohon... Ihan lähelle ei nyt sit kyllä pääse. Ellei mä tiputa tää... Hirveen korkealta. Jos tää onnistuu, niin sitten... Ja ei! Taas! Miksi tää on näin päin nämä napit? A on ampumisnappi. Sehän sen nimessäkin A niinku ampuminen. Eikä X niinku ksementti. Tuo tonne hirvee roikku tonne nyt. Come on! Yes! Tiilien päälle vähän lisää betonia. Nyt taas huijataan toi nappulasta kiinni. Sitten paukutetaan päätä taas näihin jalkoihin. Naps. Tuota. Betonin purku pois ja... Sitten pyöritellään tämä laite täältä ulos. Näin. Ketään ei tule täältä saman aikaan tiellä. Hienoa. Näin. Sori, mä tuun tätä välistä. Sitten perutellaan tämä. Tämä laitetaan sivuun. Nää vois periaatteessa ajaa tonne kotipesälle, mutta enpä aja vielä niitä sinne. Seuraava tehtävä meillä oli hakea sitten Active Jobs, Swimming Pool. Lumberia, hetkonen. Sawmill, sawmill, sawmill. Se on ihan hyvä juttu se. Itse asiassa mä tain sittenkin käydä vähän siivoamassa maisemia ja vien tämän homepaseen. Mulla on tässä lähellä joku... Hetkonen, missäs mä oon? Joku tuolla on toi pikkukylä. No, emme aio sinne, vaan... Tonne noin. Koti ajetaan tämä... miksi toi jumppa... Onks tää kiinni? Ei, nyt se on kiinni. Mut tuolla on noin... Tallat. Miksi tallat ei tuu ylös? Nyt me vannat toi ja toi. That's why. Pääsinkö mä kiertää tosta, että mä täytyy vetää tässä uukkaria? Mä pääsin kiertää toista puolelta. Mä ei tarvitse lähteä tuolta. Ei tarvitse lähteä ja tehdä tosta mitään uukkäännöstä, kun... Ops, nyt lähti yksi kappale suojatien merkkejä, mutta... Jalankulkijat ei täällä jää autojen alle kuitenkaan, niin se on ihan sama. Onko niillä merkkejä vai ei? Jaha, nyt tuli hassut äänet. Ah, se on tunneli meillä alapuolella, okei. Okay. Jostain syystä otti tos... Tai vaikka tuot ylhäältä meni, niin otti ton tunnelin äänet. Nyt on vähän vauhtia paljon. Nyt en pysähdy stop-merkille, kun... Ei se mitään hyötyä pysähdy stop-merkille, kun ei kuitenkaan näe mitään. Kun kameraa pitää kääntää käsin, niin...
Niin ei sen kauheesti auto. Kauheesti auto. Vaps, vaps. Vaps. Jeesus, meni läheltä. Juustot sentään. Mitä me tosta suoraan, eli tälle kaistalle. Kaistalta eksyin hän. Vaps. Siirrytään tosta. Oh, mitäs toi Fiat veti tuolta kantteri pois? Eikö tiedä, miten täällä ajetaan tällä näillä teillä? En minä nyt oota teitä. Sori, nyt mä teen semmosen, mitä sanoin tossa tehtävän alussa, että ajelin nätisti enkä kikkaile maailman, enkä kikkaile omia reittejä. Mut nyt kävi silleen, että veteli tuosta vähän sen linjaston ohi. Mut joskus pitää vähän. Tämä on sillä tyhmä, kun tää ei mitenkään rankase siitä, että ajaa. Oh fuck, nyt meni pitkäksi. Tää ei mitenkään rankase siitä, että törmäilee tai muuta. Olisi hyvä, että jos tulisi jonkunnäköinen sakko siitä. Tässä olisi kiva, jos joutus. Tuossa on mallinnettu huoltoasema tuohon. Olisi kiva, jos näitä joutuisi tankkaamaan näitä vehkeet joskus. Toisaalta se vähän tunnelmaa siihen, että pitäisi käydä hakemassa löpöä. Sieltä kävelee sitten sukkela alta pois. Tätä jääkö setä alle, mutta kun ei se setä... Sedan alle jääminen ei sitä mitään merkitys, koska se ei voi jäädä alle, kun se kävelee näiden läpi, niin... Se on vähän silleen, että miksi mä tässä nyt niinku... varoisin niitä, kun ei niitä kerto mitään. Oho. Nyt tulee Fiatti vähän mukana tässä. Oi, suotona. Nappas toi kaivinkone tuohon Fiatin kylkään kiinni. Sen sitä saa, kun ajelee Fiatilla tuolla tavalla täällä tavallisten ihmisten seassa. Nyt pitäisi kääntyä tosta sitten. Noin. Mä jätän tän tänne. Itseasiassa mä olin tuonne seinän viereen. Tohon noin. Parkki. Toi saa jäädä tohon, koska mä en se tässä muuten tee. Ja sitten hypätään tonne. Missä se on tuolla? Itseasiassa ei tolla vaan päästä ilmaiseksi, kun mennään tuolla. Tolle noin hypätään, niin tämä on täällä. Jeps, ensi kerralla on varmaan sitten viimeinen osa tässä sarjasta. Uimaallas rupeaa pikkuhiljaa valmistumaan. Heipä hei.